Hello, eli tänään taas luvassa vähän erilaisempaa videota. Mä oon nyt täällä Iskällä taas jälleen kerran, niin mä esittelen teille vähän mun maalauksia ja töitä ja sellaisia. Yksi noista on sitten niin kuin rikki, koska mä yritin siihen värittää liidulla ja silleen, mutta mä kerron sen sitten mikä se on. Kyllä te varmaan näette sitten sen. Osa näistä töistä on silleen aika vanhoja, että mä oon tehnyt ne joskus niinku pienempänä. Mutta ensimmäisenä, minkä mä tein eilen itse asiassa, niin on tällainen jännä otettu. Eli mä piirsin tohon mä piirsin tän vaaleanpunaisen ja nämä mustat silmät ja tän suun ja nää. Niin mä piirsin sen niinku liidulla, sellaisella vähän liidulla. Ja sitten mä laverasin siihen päälle, kun se on sellaista, että se ei ime vettä. Okei, no tämänkin mä tein eilen, toissapäivänä tein tällainen. Mä yritin piirtää tähän vihreällä liidulla päälle tähän vesiväriin, kun mä olisin halunnut tehdä silleen, että siinä olisi liitua ja vesiväriä. Mut sit se vähän niinku repes, kun se oli tosi märkä, niin sit mä vaan tein liidulla silleen ja sit se repes. Mutta muuten tää on mun mielestä ihan hieno. Ei mikään maailman hienoin. Sitten sit on tällainen emojit. Tää ei nyt näy. Okay. Tässä on ensimmäisenä, mä en näe mitään, hetki pieni. Eli tässä on ensimmäisenä tämä, sen nimi on Hattupää. Ja sitten se sanoo, että alkuun. Ensin esittelen teille 14 emojia, olen muuten Hattupää. Ensimmäinen on ilopilleri. Toinen on, hetki pieni. Toisena on tylsimys. Sitten kolmantena on pelokas. Neljäntenä on viha. No, kuitenkin. Voitte vaikka paussata ja sitten katsoa näitä emojeita. Sitten myös emojityö, koska emojeita ei koskaan voi olla liikaa. Tämä on tällainen mä tein uuden vuoden aaton jälkeisenä päivänä heti tän. Tää sanoo silleen äiti. Äiti. Mun mielestä tää on tosi hieno. Sitten tää on sellainen, minkä mä oon tehnyt tosi pienenä. Tän nimi on Miten norsu ja lintu pärjäävät keskenään? Sitten tässä on norsu ja lintu. Sitten tää sanoo apina oot sinä, enkä. Lyhyt versio. Ensimmäisenä ruudussa on norsu. Moi! Sitten lintu tulee norsun eteen ruudulle ja sanoo, että toi yritti sanoa, että mä oon paras. Enkä yrittänyt. Yritit. Sitten ne alkoi tappelee. Mä oon paras, etkä oo. Ja niinhän siinä sitten kävi, ettei siitä tullut yhtään mitään. Loppuu. Sitten seuraava mun mielestä ainakin tosi hauska. Tai niinku sellainen niinku hauska. Joo. Viidakon kuvia. Sitten tässä on tekijän allekirjoitus Matilda Tuomala. Upeita.
Mutta ensimmäisenä täällä on tällainen kuva. Ja mitäs täällä kuvassa sanotaan, koska mä en näe yhtään. Minä olen satakieli. En minä ole varpunen. Eli ensin tää sanoo silleen, että nyt minä syön sinut senkin varpunen. Minä olen satakieli enkä varpunen. Ja sitten tossa on apua. Sitten tossa on nauras ja uros. Ja lintu. Sitten tässä on kissaperhe. Ja siellä on kala. Sitten tää on mun mielestä hauska kans. Ja sitten viimeinen. Sitten aika uusi työ. Mä tein sen. Mä en nyt itse asiassa muista, mutta taisi olla lauantaina tai sunnuntaina. Tänään on siis keskiviikko, kun mä kuvaan tätä. Mutta tällainen. Nämä täplät täällä, jos te ihmettelette, niin ne on sellaisia niinku vesipisaroita. Mä laitoin sillä pensselillä, kun mulla oli tylsää, enkä mä keksinyt tähän mitään. Mutta sitten mä otin siitä sitä vettä vähän pois ja sitten se kuivahti, niin niistä tuli tällaiset täplät vaan. Ja sitten viimeinen työ on tosta viime vuonna tein, joo. Tällainen auringonkukka. Mun mielestä tääkin on silleen aika hieno. Mut nämä pilvet on vähän outoja, esimerkiksi tää. Mutta eipä siinä mitään. Joo. Mutta jos te haluatte nähdä mun töistä kuvia, siellä on kyllä vaan nyt pari kuvaa siellä. Niin menkää seuraamaan Instagramissa mun piirustuskäyttäjää. Moikka! Ja siis sen piirustuskäyttäjän nimi on Matus Draving. En osaa lausua. Mutta Matus Draving. Heippa!